Miten teet tekoälyn avulla itsellesi Suomen parhaan personal trainerin? Sä voit tehdä itsellesi loistavan treeniohjelman ChatGPT:n avulla tai käyttää valmiiksi ohjelmoituja palveluita, kuten vaikka suomalaista AitoFit-palvelua. ChatGPT:llä homma menee näin. Anna ChatGPT:lle rooli. Kerro sille, että sun tehtäväsi on olla Suomen paras personal trainer. Kerro sun tavoitteet selkeästi. Haluatko pudottaa painoa, lisätä kestävyyttä, lisätä lihasmassaa vai kehittää yleistä hyvinvointia ja liikkuvuutta? Kerro sun nykyinen kuntotaso, ootko aloittelija vai ammattilainen ja millaista kokemusta sulla on eri lajeista. Voit kertoa myös vammoistasi ja rajoitteistasi. Kerro sun viikoittain käytettävissä oleva aika. Milloin sä pystyt ja haluat treenata ja kuinka monta kertaa viikossa. Kerro missä haluaisit treenata, kotona, ulkona, kuntosalilla ja minkälaisia laitteita ja välineitä sinulla on käytössäsi. Kerro minkälaista treeniä sä haluaisit tehdä. Pyydä ChatGPT:tä huomioimaan myös tavoitteesi ja voit pyytää ChatGPT:tä myöskin päättämään treenin muodon sinulle. Kerro minkälaista intensiteettiä toivot treenillä. Haluatko treenata kovaa vai ottaa rauhallisesti ja nauttia? Kerro sun mieltymyksistä. Tykkäätkö erityisesti jostain urheilumuodoista, lajeista tai liikkeistä? Kerro myös, jos sä haluat vaihtelua ohjelmaan. Lopuksi pyydä ChatGPT:tä tekemään sulle treeniohjelma viikkotasolla. Pyydä sitä valitsemaan liikkeet, jotka sopii sun tavoitteisiin. Pyydä sitä määrittelemään toistot ja sarjat ja levot. Ja tarvittaessa pyydä sitä mukauttamaan ohjelmaan. Nyt uuden vuoden lupaukset rullaamaan. Mikä on mielenkiintoisin juttu, johon sinä olet käyttänyt tekoälyä?